Moro! Tänään aiheena on hiukan sovellettua vektorilaskentaa, eli tutustutaan geometrian tehtävien ratkaisuun vektoreiden avulla. Opintojaksolla Maa 3 opeteltiin ratkaisemaan erilaisia geometrisia ongelmia perinteisemmin algebrallisin menetelmin. Joihinkin tapauksiin vektorilaskenta tuo uusia työkaluja näiden ongelmien ratkaisemiseksi, jolloin sitten tietyt ongelmatyypit muodostuu helpommiksi tulkita ja osittain jopa helpommiksi ratkaista. Eli esimerkiksi tämmöinen, että nelikulmion lävistäjät puolittavat toisensa ja pitäisi osoittaa, että nelikulmio on suunnikas. Niin nyt me voidaan piirtää tämä nelikulmio ABCD ja sille lävistäjät, jotka puolittaa toisensa pisteessä P. Sen lisäksi meillä on nyt tieto siitä, että nelikulmio on suunnikas, jos sen vastakkaiset sivut on yhdensuuntaiset keskenään. Ja tämä on nyt se vaihe tästä osoitustehtävästä, mihinkä vektorilaskenta tuo sitten vähän helpotusta. Eli me voidaan esittää nyt nelikulmion vastakkaiset sivut vektoreina A:sta P:hen ja D:stä C:hen, ja sitten kirjoittaa nämä lävistäjävektoreiden A:sta C:hen ja B:stä D:hen avulla. Eli nyt toi sivu A:sta P:hen vektorina voidaan kirjoittaa summana sillä tavalla, että mennään ensin lävistäjää A:sta C:hen pitkin pisteeseen P asti, ja sitten tullaan sieltä pisteestä P lävistäjää B:stä D:hen pitkin tuonne pisteeseen B saakka. Eli sivu AB on sama kuin vektorisumma AP plus PB. Ja toisaalta tämä nyt sitten on puolet vektorista AC miinus puolet vektorista PD, kun huomioidaan sitten se vektorin kulkusuunta siellä myöskin. Ja tosta voidaan vielä puolikas ottaa yhteiseksi tekijäksi kertoimeksi eteen, eli saadaan puoli AC miinus PD. Ja sitten kun tehdään tämä tuolle toiselle sivulle, eli DC, niin ihan samalla lailla DC on summa D:stä P:hen plus B:stä C:hen, eli niitä lävistäjiä pitkin. Ja tämä voidaan edelleen nyt kirjoittaa noiden lävistäjien avulla, eli miinus puoli BD plus puoli AC. Ja kun sieltä otetaan se puolikas yhteiseksi tekijäksi, niin havaitaan, että tulee myöskin tuo puoli kertaa AC miinus BD. Eli näin toimien havaitaan, että nyt tuossa nelikulmiossa sivut A:sta P:hen ja D:stä C:hen on samat vektorit. Eli ne on yhtä pitkät ja yhdensuuntaiset, koska niillä on sama vektorilauseke. Ja tästä nyt tietysti seuraa sitten se, että nuo sivut AB ja DC on yhdensuuntaiset ja yhtä pitkät, jolloin täytyy olla myös niin, että sivut A:sta D:hen ja B:stä C:hen on keskenään yhdensuuntaiset ja yhtä pitkät. No toisaalta sen voi tehdä myös tällä vastaavalla tarkastelulla, jos haluaa, mutta näin toimien niin vektoreiden avulla on ollut huomattavasti helpompi osoittaa tämän nelikulmion olevan suunnikas, koska tiedetään, että nelikulmion lävistäjät puolittaa toisensa. Tämä onnistuisi perinteisillä geometrisilla menetelmilläkin, mutta siinä olisi vähän enemmän työtä ja se olisi haastavampi osoittaa, että ne sivut on nimenomaan yhdensuuntaiset siellä, mutta sama periaate siellä silti taustalla. Vektoreilla tämä vaan on vähän lyhyempi osoitustehtävä. Mutta tässä oli kaikki tälle kertaa. Jatketaan ensi kerralla. Moi moi!